Moi! Pitäisikö sitä vähän käydä sittarissa? Jauheliha. 250 grammaa euron. Aika halpa. Muumimuki. 3. Mä haluun hattivattimukin. Canon powershotti. Digikamera 50 euroa. 4. kerta toden sanoo. Kosketusnäyttöpuhelin Samsung. 70 kosketusnäyttö. Miten se voi olla niin halpa? Kinder suklaapatukka. 6 kappaletta. 2 euroa. Tää on vaikea lukea, kun tulee joka lauseessa lukuvirhe. Onko se lukuvirhe? On. Se on lukuvirhe. Pizza. Oho, katos, ootas. Oi kun se menee nyt tolleen. Ootetaan, että toi hiihtäjä menee tosta ohi. Jatketaan sen jälkeen. Reissumiehen reppu tarjouksessa. Onkohan se jälkimmäinen tarjouksessa? Grandiosa pepperoni. No, noita isoja pizzoja. 3,60. Ei toi ole hyvä toi iso. Miksi haluu pois? Karkki. Clementini. 1 euro. 1 euro. Rypäleet. Pitäis kostaa rypäleitä. Oi. No voi kun se nyt meni tolle. Makarylliä. 5. Yritetään sanoa tää lause ilman virheitä. 5 pussia eurolla. Kyllä se siitä sitten, kun harjoittelee ahkerasti. Spagedisaassia. Siinä olisi... Oho, eikö se pysy oikein? Eikö se meinaa pysy? No, eikö se oikein pysy? Spagedisaassia. Heinz. Ketchupia. Pekonia. Sitähän sai Intissä jo ihan tarpeeksi. Näihin kuviin ja tunnelmiin.
täältä tähän.